ja Eeli, Fittimi ja Peltilehmä. Joo. Kotka kuittaa. Joo, täällä on Ismon Opeli täällä. Tosiaan, tossa meidän takana Tää on kohtapuolella. legendaarinen auto. Aivan kertakaikkisen klassikko. Tää on ollut Ismolla aina. Tää on tosiaan lato. Lato. Tää on tosiaan lato. Tää on punainen. Ei yhtään pöllypilä. Joo, Nuorkalla ollaan täällä tällainen graffitiseinä. Tosiaan joo. Sipoon nuoret käynyt vetelemässä taideteoksia tänne. Kyllä. Tossa meidän takana kohta on se todella hieno graffitiseinä. Täynnä taidetta. Siellä sitä näkyy. On eri tekstejä ja... Juusto. No niin, täällä ollaan Nuoristalon etupuolella. Nää meillä on kyllä pesuprojekti menossa täällä. On se hyvä, että pidetään Nuoristalon puhtaana. Vettähän tuolta tippuu vähän se ja Kyllä. tuolla joku Dyde peseekin. Kovalla asenteella uhrautuu. Ei se vesiä. Onko se taideeriksi otettu alle kyllä? On, katsokaa. On väriä. Kaikki usein ihmettää, että mikä tämä on. Nyt sen näkee. Kyllä voisi todeta, että 4/5 Nuoristalo. Mäkin sanon, että 4/5. No niin, täällä meillä on Tero haastattelussa. Kyllä! No niin Tero, kipeästi suoraan asiaan. Mitä mieltä saat Sipon taiteesta? Mä tiedän ihan perseestä. Ai on? No se kyllä on, oikeesti. Mä oon samaa mieltä hänen kanssaan. Kyllä. No mitäs nää... Reagoit kun näet, että pupuja tulee liikenneympyrää? Ai et reagoinut? Ai jaa, selvä. Sokeravaa. No niin, tultiin käymään täällä kirkon huussissa katselmassa, että minkälaista taidetta on täällä toteutettu. Mennään katsomaan sisään, että mitäs täältä löytyy. Todellakin. Mitä? No joo, kyllä. Siellä oli, näin me jo kyllä jäänyt sinne niin. Oli, mutta toi kyllä, että tuonne oli skeiraa ja mentiin pilaamaan. Siis mähän nyt ajattelin olla tunnollinen ja kuvata teille vähän tästä niinku parempaa kuvaa tästä kirkosta, kun tuli tuossa vähän kuvailtua tuota seinää pelkästään, että tältä se näyttää. Riittääkö tämä teille? Kyllä tää riittää, eikö niin? Joo, joo. Pakko riittää. Älä. Vois tulla valittaa meille, mutta me ei vastata seurauksesta, jos joku tulee meille valittamaan. Kotkat kuittaa. Kuittaa. Siis jätkät. No. Tuollahan tosissaan on toi Sipon kirkko, mutta me jaksetaan sinne tätä uudempaa mennä kuvaamaan. Niin me zoomataan teille tästä tätä vähän sen, että tolta se näyttää. Se on siis vähän uudempaa tekoa kuin tää vanha ja se on vähän modernimpi. Taidetta käytetty vähän silleen uudenaikaisempaan tyyliin. Ja täältä kaukaa katsottuna voisin sanoa, että se on 4/5 ehkä arviona. Jep! Kattokaa! No niin, täällä ollaan Sipon liikenneympyrässä. Todellakin. Niin Täällä nuo jänikset aivan jäätäviä. On kyllä. Siis paljon on jäniksiä löydetty. Ei Joo. mitään. Täytyy kyllä sanoa siis, että meidän kuviksen maikka Merja, se digii noista, mutta se on nyt vaan meidän, mutta ei noista voi tykätä. No niin, täällä ollaan toisella liikenneympyrällä. Täällä on tietysti porkkanoita. Tässä on tällainen selvä teema, että puvut ja porkkanat. Ei kyllä tiedä, kuka näistä on vastuussa keksinyt. Domino. No niin, täällä meillä on haastattelussa Jukka. Kyllä. Jukka, mitä mieltä olet Sipon taiteesta? Aika perseestä. Suoraan sanottuna. Perusteluja. No niin Hiltunen, mitä mieltä sä oot Sipon taiteesta? Todellakin! Siihenkin pitäisi No niin. Joo, siis tässä on tää loppupuheet vähän niinku, eiks niin, eli Joo. siinä joo, et niinku kiitettais kun katsotte tätä meidän skeidaa, että tää vähän räkäilyks meni, mutta parhaamme yritettiin ja siis me ajateltiin sitä, että kun tässä on nyt 2 kertaa näytetty keskisormet ja Teemu nyt on tässä, Teemun pitäisi olla tässä videossa mukana, mutta se on ollut kipeänä, niin sen pitää editoida, niin me pitäisi sille vähän duunia lisää, että se sensuroisi meidän keskisormiin, niin siinä on keskisormi, ootas Salmelan siinä. Ei sille mitään voi. Ja sitten näkyykö Kuosmosen siinä? Näkyy. Loistavaa. Että kiitosta vaan ja hyvää kesää kaikille ja eipäs tässä muuta, että haistakaa paskaa. Vielä kerran kotkat kuittaa. Kotkat kuittaa. Moro!